Siinäkin ärkioskille ja menopeli on tämmönen. Joo, kiitos, hei! Ai jumala. Kolisee. Mitäs tästä nyt tuleeko? Joo, kulkuperäinen mulla on tämmönen. Kävi tuossa kaljaa hakemassa. Tämmönen vauhtimato. Tuleekohan tästä nyt sanomista? Tuulee nyt! Myös tuleeko autoja? Ei tuu. Ja matka jatkuu! Tipattaa niin perkeleesti. Tää lähestulkoon mahdotonta. Ei perkele. Oi saatana. Tulee meininkiä. Matka jatkuu. Ei jumala! Pahempi kuin Jukolampi jästi vittu. Ei saatana. Alamäki on hyvä. Ilman. Kato, jarrut on vauhdin surmo, saatana. Ei jumala. Noin. Siihen päättyy. Matkat. Näihin kuviin. Hienosti menee vittu.